olla niin, että puhutaan Edgewortin kanssa ja... Sitten... Joo, hän on onneksi täällä. Häh? Mitä te teette täällä? Hän oli nopea heittää sen paperin lattialle. Paha päivä oikeudenkäynnissä, eikös vain? Joo, Edgeworth voi olla vähän... hermostunut tällä hetkellä. Jopa näin kylmäpäinen kaveri. On varmasti jotenkin hermostunut tällaisessa tilanteessa, mutta... Minun on elettävä... viimeisessä 2 vuodessa, kun huut lentelevät ympärissä. What's another allegation to me? Mitäs toi nyt oikein tarkoitti? En tiedä. Mutta me kannustetaan Edgeworthia totta kai. Always trying to hide his real feelings. Joten mitä te haluatte? Toisin kuin eräät henkilöt, niin mulla ei ole koko päivää aikaa. Ootko sä nyt kuvapuika, kun sä oot kiireinen? Eikö mitä? Joo, me ollaan kuvattu 18 minaa. Voitais vielä vähän jutustella Edgeworthin kanssa ja tsiikailla vähän, että saadaanko me se Gumshown mieli muuttumaan kenties. Okei, ehkä vielä mennä niin pitkälle. Kuunnellaan aika, mitä Edgeillä on sanottavana. Ei ole mitään syytä sille, mitä olen tehnyt. 2 vuotta sitten käytin vääränlaisia todisteita, että saisin syyllisen tuomion, mutta sä et kuitenkaan tiennyt, että ne oli vääriä todisteita. Ja siihen tää kaikki johtaa. Enkä voi poistaa sitä faktaa. Mutta niin, sä et tosiaan tiennyt. Todiste oli kuitenkin väärennetty. Poliisilaitoksen ja syyttäjän toimisto jakaa tuota luottamusta. Tai luottamuksen tällaista sidettä, jos voisi sanoa. Jos se menee rikki, niin me häviämme kaiken. Poliisilaitoksen virhe on minun virheeni ja minun vastuun. Niin minun vastuuntuntoni syyttäjänä. Joo, te kyllä tajuutte. Nämä lauseet voidaan hämmentää. Mutta se fakta on kuitenkin jäljellä, että the fact remains the same no matter what excuses. Niin. Eli ei voi oikein selitellä mitään, mikä on sillään aika perseestä, mutta te kyllä tajuutte, minkälaisessa tilanteessa Edgeworth on. Olen ylpeä työstäni, joten kerro minulle miksi. Miksi sen pitää kaikki tulla tähän? Maailma ei ole reilu, Edgeworth. Mutta tosiaan nythän me ollaan missin 3. tutkimuspäivällä. Ja 3. oikeudenkäynti tulee seuraavaksi vastaan. Että saa nyt oikeesti nähdä, mihin tää johtaa, mutta musta tuntuu vaan vieläkin siltä, kun että me ei tiedetä läheskään tarpeeksi. Mutta sitten kun me päästään tonne Gantin toimistoon, niin varmaan aika monikin juttu selvii. Tai siis on meillä aika paljon todisteita ja kaikkea kuitenkin. Mutta on silti niin hämmentävää, jotenkin vituttavaa tietyllä tavalla, vaikka siis tää on tosi hyvä keissi siinä mielessä, mutta samalla vähän vituttava. Ehkä, no, mutta niin kuitenkin. Last year's trial and now this one. Niin. Ensin viime vuoden oikeudenkäynti ja nyt tämä. Nämä vaikuttaa siltä, kuin kaikki mitä sä tekisit olisi. Vaikuttaisi siltä, kuin kaikki minkä teet on että huolehdit minusta. Ollakseni rehellinen, niin käyt minun hermoilleni. Mutta Edgeworth, et voi vain kävellä pois oikeudenkäynnistä. Huomenna on viimeinen päivä. On liian myöhäistä. Ja I bet that's what my superiors are banking on. Okay. En olisi koskaan uskonut, että tämä keissi tulisi takaisin kummitellakseen minua tällä tavalla. Mitä sä tarkoitat? Tuo todisteiden lista. Se vaikuttaa liian lyhyeltä. Useimmat listat ovat melkein tuplasti pitkiä. Tai niinku 2 kertaa pidempiä. Eli se on vain puoliksi yhtä pitkä. No, te kyllä tajuutte. Sen jälkeen, kun Neil Marshall murhattiin, niin minusta tuli syyttäjä siihen keissiin. En ole ehkä osa
tutkimusta. Mutta sinä hetkenä vain yksi asia oli mielessäni. Käytin todisteita, jotka minulle annettiin, että voisin todistaa epäilty syylliseksi. Kuten syyttäjän pitääkin, harmi vaan, että se oli väärännettyä todistetta. Ja nyt taas tää kuva. Mikäköhän siinä oli niin outoa? Ja mutta jos me näytetään se Edgewordillä. Mutta puhutaan vielä tästä. Ehkä Edgeword tietäisi siitä jotain. I don't know. Mutta voisitko kertoa meille, mitä tapahtui siinä päivänä? Päivänä, kun etsivä Goodman murhattiin. Sinä osallistuit seremoniaan. Over at the station, right? En koskaan välittänyt seremonioista, mutta nyt minun oli pakko mennä siihen yhteen. Koska sinulle annettiin tämä? Nuo palkinnot, mitä sain, eivät voi... mitä hittoa? Mun pitää muuten keskeyttää hetkeksi. Jees. Eli siis toisin sanoen, niin noita palkintoja ei voi vissiin vaan jättää väliin. Mikä nyt on aika päivän selvääpä sillihaa. Mutta kuitenkin. I finished up at the office in the morning, then drove over to the police department. Eli siis olin valmis toimistolla aamulla ja ajoin sitten poliisin laitokselle. Ja minkä jutun sä viimeistelit tai minkä kanssa olit valmis? Just odds and ends, clerical stuff. Eli... mä en itse asiassa tiedä. ottaa jotakin takaisin. Tämä. Ai niin, meisseli! Ei etsivä, vaan päällikkö Gant kysyi sinulta, että pitäisit tuosta kiinni. Vai että pitäisit tuon. Eikös hän kuitenkin... No te kyllä tajuutte. Kyllä. Se oli osa todistetta keisissä, joka suljettiin vuosi sitten. Hän käski minulta tuoda sen takaisin tuonne syyttäjän toimistoon. Ja itse asiassa ihan nopea tsekkaus. Se ihmeen meisteli, niin mitä tässä oikein luki? Mun mielestä siinä oli erilainen numerokoodi. AI-16. Eli se oli se keissi joku vuosi sitten. No minkäkään takia Gant halusi sen? Sitä en tiedä, mutta niin. Sä tulit takaisin tänne, koska Gant käski sinun. Kyllä. Okei. No siis, jos me nyt näytettäis vielä tämä kuva Edgewordille ja... niin mä en oikeastaan tiedä, mikä tässä kuvassa on outoa, mutta... Mä vaan ajattelen sitä unstable jaria, tai siis sitä purkkia, faasia siellä takana. Mut niin. Syyttää Neil Marshall. Hän oli juuri alkanut saamaan nimeä itselleen. Tai niinku hän alkoi luomaan uraa tavallaan itselleen. Mutta noin siis sanotaan enkuks. Näyttää siltä, että tämä otettiin, kun hän sai tuon pystin. Siitä puheen ollen on jokin, joka vaivaa minua. Niin. Tuo palkinto, jonka... olin sanomassa melkein Neiti Marshall. Herra Marshall pitää. Niin, se on vähän erilainen kuin sinun. Hetkinen. Mun pitää nyt tsekkaa. Niin, siinä oli... hetkinen, nyt mun pitää tsekkaa myös tota kuvaa uudestaan. Niin, siinä on tommonen ihme miekka. Lävistys tai jotain. Mut niin, muistat mitä. Se oli virallinen syyttäjän palkinto. Niin, jos kahden, eikä se mitä. That was the official prosecutor trophy used until that time. Ja sen takana on tarina. Kuten kaiken takana on tarina. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Voisitko kertoa sen meille? Se on hyvin yksinkertaista. Contradictions. Eli ristiriita. Ja siihen tää perustuu.
Ja toi vissiin joku symboli siitä, en tiedä. This award originates from an ancient Chinese tale. In Chinese the word contradiction is written with two characters. Eli kiinaksi niin contradiction kirjoitetaan kahdella kirjaimella. Ensimmäinen tarkoittaa halberd ja toinen shield. Ahaa. Mutta nyt sitä halberdia ei ole enää jäljellä. Se on muuten vähän outoa. Nyt tässä on vaan tää shield, eikä sitä ihme miekkaa tai mikäli ase se nyt onkaan. Niin sitä ei enää oo siinä palkinnossa. Mielenkiintoista. No, kerro meille pieni satu sitten. Kauan sitten Chun kuningaskunnassa oli arms merchant, eli joku kauppias. Eräänä päivänä hän näytti kuninkaalle kaksi esinettä. Ensimmäinen oli halberdi, eli tommonen mekeihäs. Ja hän väitti, että hän pystyi halkaisemaan minkä tahansa peilin tai kilven. Eikö siis, ei, mä luin mirror, anteeksi. Siis minkä tahansa panssarin tai suojan ja kilven. No niin, toinen oli sitten kilpi. Ja hän väitti, että se kesti ihan minkä tahansa aseen. Eli tuossa on pieni ristiriita kyllä. Aikamoisen jännää kyllä. Eli siis että tuota kilpeä ei pysty niinku mikään esine lävistämään. Ja tuo ihmeen miekka pystyy sitten lävistämään kaiken, mutta eihän se pysty sitä kilpeä sitten, vai pystyykö? Jännää. Kuitenkin, kuten mainitsit, niin nämä kuvaukset molemmista esineistä niin kontradiktaavat toisensa. Ja kun hän sanoi tämän, niin hän jäi sanattomaksi. Okei. Aika jännää. Yksinkertaista, mutta jännää kuitenkin. Chip shield ja broken knife symbolize. Niinpä. Sen takia toi kilpikään ei ole kokonainen ja toi ihme halberdi, niin sekin on tolleen. Hetkinen. Mä en tiedä. Tää ei varmaan liity tähän mitenkään, mutta mulle tuli nyt vain sellainen asia mieleen, kun että tääkin on tälleen jännästi rikki. Mun mielestä tää kärki näyttää melkein ihan samanlaiselta kuin tuossa kuvassa. Ei nyt siis ihan samanlaiselta, mutta melkein. Ei tää varmaan liity tähän mitenkään, mutta tai ehkä se voikin liittyä. I don't know. Mutta aikamoisen jännittävää. Jos asia on näin, niin miksi sinulle annettiin vain kilpi? Sinun pitää kysyä Gantilta. Eli siis 2 vuotta sitten toi. 2 vuotta sitten! Hetkinen! 2 vuotta sitten toi poistettiin toi meidän halberdi. Ja nyt meillä on tämmönen esine, joka vähän muistuttaa sitä. Musta tuntuu, että asiat alkaa mennä hyvinkin mielenkiintoiseksi. Mut joo, lopetetaan sitä jakso tähän. 1,5 tuntia mennytkin vähän päälle. Toivon, että tykkäsitte. Seuraavassa osassa jatkuu, you don't say. Se olis morjes.